Tervetuloa hyvinvoinnin ja aktiviteettien kehtoon Olkan tilalle Ruokolahdella. Karelian Fit tarjoaa teille ainutlaatuisen mahdollisuuden pitää huolta kunnosta niin fysiikka- kuin mentaalipuolella. Maatilamaisemissa voit harrastaa erilaisia aktiviteetteja ja nauttia luonnon helmasta. Tilaltamme löytyy muun muassa paintball, saunatilat ja tilat juhlien järjestämiseen. Erikoisuutenamme on kuntosali, jossa pääset ammattilaisen ohjauksessa ja valmennuksessa virittämään itsesi huippukuntoon ja omaksumaan uuden ruokavalion hiilauksen kautta osaksi jokapäiväistä hyvinvointiasi. Tervetuloa hyvinvoinnin kehtoon. Lisätiedot ja hinnat karelianfit.fi.